sitten. Vaikeasti siirrettävä maahan. Ja toinen maahan.
Sehän oli riskinotavuun asioita ja että sähkönäyttössä kuitenkin se, että kotimaiset valmistajat olivat todella ylivoimassa ja täällä paikallismoottoreiden alalla esimerkiksi ranskalainen Bernard, se oli.
teatteri aloittaa aivan näillä hetkillä. Pelkit yhdistyi
28 sekunnin ajassa. Katsomiin aika olisi yksi minuutti. No niin, ja sitten nopeasti käydään läpi nämä tulkimerkset. Eli neljänneksi Tuomas, pisteellä 35, eli hyvä tulee hakemaan kukkarin. Ja voi tulla tänne riviin myös seisomaan. Mä lupasin halata kaikkia. Mä taas. Ja viimeksi jaettu vitossia siis. Pentti puhelimessa ja Peikki. Olkaa hyvä, tulla hakemaan. Tuhas. Pentti vielä. Jaetut viides sija ja Harmilla oli 25 pistettä. Sitten kuudenneksi 23 pistettä Jaakko. Liia on luvannut halata kaikki. Mäkin olisin hyvä mikrofoni on vielä. Ja sitten seitsemäs. Sija Eunko 19 pisteellä. Siinä nyt komea rivistö, kaikki on voittanut ja osallistunut kilpailuun. Ihan mahtavaa, että me ei tarvitse keskenään kilpailla. Hyvä ne taas vielä, isot aplodit kaikille. Siinä on Suomen parhaat traktoristit. Tämä oli siis Suomen mestaruuskilpailut, epäviralliset. Marttojen järjestäminen. Hyvä, kiitoksia. Sitten saadaan vielä kuvia, ennen kuin päästään heille jatkaan. Martta kiittää ja tuittaa. Ja suurkiitoksia Ramme Marttoille. Ympäristöpäivien ohjelmaa. Traktorien päiväajon kilpailu vietiin hienosti läpi. Itse asiassa täällä oli nyt... Nostakaas vähän pokaaleita ylöspäin. Nyt semmoset hienot tuuletukset. Pistetään samppania. Perinnepäivien ohjelma sen kun jatkuu.